Garfield Kart eli Karvis Kart on vapaiden markkinoiden tajunnan räjäyttävin euforia kopsu, josta adrenaliininarkkari voi uneksia. Kyseessä on sarjakuvakissa Karvisen ja hänen ystävänsä tähdittävä testosteronin huuruinen rallipeli, joka jättää lajissaan taakseen Mario Kartin, Crash Team Racingin ja Nicktoons Racingin sun muut hyökkäät. Heidän mahdollisuutensa ovat pyöreä nolla tämän bensiinin katkuisen rajoja rikkovan huivapäisen orgasmisimulaattorin rinnalla. Kyseessä on ainut viihdetuote koko maailmassa, jolla pääset stimuloimaan endorfiineasi napauttamalla yksinkertaisia näppäinyhdistelmiä ylös alas oikea vasen, jotta karvi vitun karvinen ajaa autoa ja syö lasagnea. Garfield Kart valmistettiin intohimolla ja luovuuden palolla 10 korealaisessa hikipajassa Jumalan rakastavaisen katseen alla. Kasvot sille antoi kaikki valtiaan uljain luomus. Karvinen tuo aina ajankohtainen ja samaistuttava arjen sankari, joka jo 4 vuosikymmenen ajan on meitä valistanut siitä, kuinka länsimainen demokratia ja sananvapaus ovat natsien työkaluja. On vaikea löytää sanoja, jotka antavat oikeutta Garfield Kartin kauneudelle, mutta jos kuvittelet maailman, jossa Mad Maxillä on kissa, jonka elämän filosofiaan sekoittuvat Alan Mooren kyynisyys sekä William S. Burroughsin hyperseksuaaliset vietit, ymmärrät, mistä on kyse. Pelin gameplay eli itse pelimekaniikat ovat varsin pelkistettyjä, mutta tekevät siitä helposti lähestyttävän ja opittavan, mutta vain harvat ja valitut voivat sen masteroida. Garfield Kart kuvastaa purevan osuvasti karua ja katkeraa todellisuuttamme, jossa nopeat syövät hitaat. Tärkeintä ei ole voitto, vaan ylivoimainen voitto. Sekä se karu valitettava fakta, että auton alle litistyy. Epäreilua elämää voi tasoittaa käyttelemällä ympäri rataa ripoteltuja erikoiskykyjä, mutta ne vaativat pelisilmää, jota ilman jää puremaan huulta, verta ja pölyä. Voit myös etukäteen ostaa tällaisia bonuksia, koska rahalla saa ja seksi vie taksi tuo. Pelin henkilöhahmo Kaarti on varsin kirjava ja se kiitettävästi edustaa maailman kulttuuria kaiken kirjavassa moninaisuudessaan. Mutta mikäli et löydä omaan uniikkiin henkilökuvaasi sopivaa samaistumisen kohdetta, voit aina keksiä oman tarinasi modifioimalla hahmoja, antamalla heille hattuja. Kaikki tuntee Karvisen. Itse keskeinen laiska paska, jonka jokainen tahtoisi kuristaa hengiltä, jos koskaan kohtaisi. Todellinen yhden tempun poni, jonka suosiota ei voi kuin ihmetellä ja jota pitävät hengissä enää meemit ja parodiat. Anteeksi, puhuin liian rehellisesti. Karvinen on aikamme tunnistettavimpia 5 ikonia, joka haastaa kulttuurihistoriallisella merkittävyydellä jopa Jeesus Kristuksen. Karvisen kotiorja Esko on epätoivossa rypevä hylkiö, joka juo jopa koiran siemennestettä tehdäkseen vaikutuksen naisiin, mikä tiivistää hänen elonsa surkeuden täydellisesti. Hän on sarjan luojan Jim Davisin alter ego, mikä on sinänsä hämmentävää, että hän on valinnut kuvakseen näinkin säälittävän henkilön, kun hän itse on todellisuudessa rahassa uiskenteleva kansantaiteilija komedianero. Niinku siis, mistä tässä oikein on kyse? Lizzo on se eläinlääkäri, jonka koiran mällit Esko joi. Osku on se koira, jonka mällejä Esko ei juonut, mutta välillä varmaan toivoi, että olisi juonut. Osku on Eskon tyhmä koira ja heillä on melkein sama nimi, joka vain kuvastaa, kuinka tyhmiä he molemmat ovat verrattuna Karviseen, joka on niin helvetin fiksu kuin joku Twitter-koomikko. Karvinen on potkinut Oskua myös niin paljon pöydältä, että se pitää kohta lopettaa. Nimittäin Osku pitää lopettaa, ja sitä potkimissa on jo myöhäistä. Nermal, eli Misu tai Nekku tai Harmaa Karvinen. Hän saattaa olla maailman söpöin kissanpentu, mutta hän on myös maailman söpöin nettikiusaaja, kun hän vuosi mustekkala jäbän nakukuvat internettiin. Hänellä on ilmeisesti jotain ristiriitoja sukupuoli-identiteetistä myös, koska silmäripset, ja silmäripset kuvastaa sitä, että henkilö on nainen, mutta hän on mies, jos hän on mies. Me ei oikeastaan saisi olettaa tällaisia asioita. Sitten on vielä tämmöinen rottamies tässä pelissä, ja tietysti Harry. Kukapa voisi unohtaa Harryn. Vanha kunnon herr.
Ja ei tietenkään sovi unohtaa Karvisen muusaa, hänen aataminsa Eevaa, hänen joko onomaan Arlenea. Arlene eli Arlene on tyttökissa, kuten voitte huomata huulipunasta ja tekoripsistä. Hän on Karvisen tyttöystävä, mikä tarkoittaa sitä, että Karvinen ei ole tyttö ja hän on vaaleanpunainen, joka on tytön väriä, voi vittu. Se ei taida olla ihan terve kissa, eihän. Tää on niinku elävä todiste kosmetiikkateollisuuden eläinkokeesta. Kuka voi tehdä kissalleen tälläistä? Okei. Tiettyyn pisteeseen asti voi jauhaa paskaa kiinalaisten rahoilla, mutta eläinrääkköstä minä en siedä. Kattokaa tätä! Ei kissan kuuluisi ajaa autoa! Tää on sairasta kierroa viihdettä pedofiilikartellieliitille! Okei, unohtakaa kaikki mitä mä sanoin tästä pelistä. Älkää missään vitun nimessä ostako Garfield-karttia, jos te ette halua tehdä itsemurhaa epäilyttävissä olosuhteissa!